Testi, testi. Oikein paljon tervetuloa sana- ja rukouksen iltaan. Kiva nähdä täällä tuttuja. Juuri palasin kuukauden lomalta, niin tässä on ollut vähän pieniä käynnistysvaikeuksia tänä päivänä, mutta mikä sen parempi on kuin heti ensimmäisenä, niin rukousillassa rukoillaan ja ja tuota, haluan tänään sitten puhua roomalaiskirjeestä, mutta teemme varmasti hyvin, jos rukoilemme alkuun tämän tilaisuuden puolesta. Herra, kiitos siitä, että sinä olet meidän kanssamme. Vaikka me koemme monesti monenlaisia ahdistuksia, pelkoja, Herra, kiitos siitä, että sinä olet kaiken yläpuolella. Me saamme luottaa joka hetki, joka tilanteessa sinun armoosi, sinun voimaasi, sinun sanaasi, sinun henkeesi. Herra, kiitos, että lähetit pyhän hengen meitä muistuttamaan kaikesta siitä, mitä sinä Jeesus opetit täällä maanpäällisen vaelluksesi aikana. Herra, halutaan kantaa erityisesti eelim sinun kasvojen eteen tämä seurakunta tämän seurakunnan jäsenet. Herra, kiitos siitä, että sinä olet kutsunut tämän seurakunnan julistamaan majakan tavoin tässä kaupungissa sinun armoasi, sinun totuuttasi. Kiitos Herra siitä, että meillä saa olla tämä armo ja totuus, tämä yhdistelmä, Herra, kun me julistamme sinun evankeliumisia, evankeliumia näille ihmisille. Herra, kiitos siitä, että sinä olet meidän kanssamme. Pyydetään sinun siunausta tähän iltaan. Jeesuksen nimessä. Amen. Ennen kuin mennään varsinaiseen rukous. jota ei sitten tuonne internettiin laiteta, niin haluan puhua hieman laista ja armosta. Mä oon otsikoinut tämän sillä tavalla, että laki vaatii, mutta armo vapahtaa. Laki vaatii, mutta armo vapahtaa. Nimittäin David sanoo psalmissa 25 näin. Älä muista minun nuoruuteni syntejä. Äläkä minun rikoksiani. Muista minua armosi mukaan, hyvyytesi tähden, Herra. Ja sehän meidän uskovien rukous onkin, että Jumala älä muista minua minun tekojeni mukaan. Älä minun syntieni mukaan. Vaan Herra, muista minua, sinun armosi mukaan. Kun Paavali hoiti seurakuntia, hän rohkasi seurakuntia, hän opetti seurakuntia. Kun Paavali tarvitsi jollakin tavalla puuttua tuon seurakunnan asioihin. Näin niin kuin voi sanoa. Puoli leikillään, mutta ihan puoli tosissaan. Voisin sanoa, että jos Uuden Testamentin seurakunnalla ei ole mitään ongelmia, eli kaikki on täydellisesti, kaikki ihmiset ovat täydellisiä, ei minkäännäköisiä ongelmia, niin mihin asioihin sitten tarvittiin Paavalin puuttumista, noihin alkuseurakunnan asioihin? Välillä aina tulee ihmisiä, jotka sanoo, että meidän pitäisi palata siihen alkuseurakunnan tilanteeseen. Voimme lukea heille sitten alkuseurakunnan näistä tilanteista, että ongelmia ongelmien perään siellä oli. Toivottavasti ja saammekin oppia näistä Uuden testamentin seurakuntien ongelmista ja ymmärtää, että mitkä asiat oli heidän ongelmia ja millä tavalla meidän pitäisi tänä päivänä pysähtyä miettimään omaa toimintaa. Kun Paavali halusi seurakuntaan laittaa ikään kuin, niin kuin kurin tai ojennuksen, tai, tai hän halusi seurakuntaa paimentaa, rakkaudellisesti oikeaan suuntaan, tai kun Paavali halusi puuttua johonkin tosi tärkeään asiaan, niin Paavalilla oli kolme eri taktiikkaa. Yksi taktiikka oli se, että Paavali meni paikan päälle tuohon seurakuntaan ja pisti asiat kuntoon. Toinen tapa Paavalilla oli se, että hän lähetti jonkun luotetun henkilön, esimerkiksi Timoteuksen tai Tiituksen. Ja tuo henkilö, luotettu henkilö, laittoi tuolla seurakunnassa asiat kuntoon. Hän oli ikään kuin Paavalin suurlähettiläs. Hän pisti asiat kuntoon sillä auktoriteetilla, mikä Paavalille Jumala oli antanut. Tai sitten yksi vaihtoehto oli se, että Paavali kirjoitti kirjeen. Kirjeet tuohon aikaan oli erittäin kalliita, vaikeasti perille vietäviä. On mielenkiintoista, että roomalaiskirje on todella pitkä kirje. Esimerkiksi kun sanon, että jos kirjeen lähettäminen ei ollut mitenkään tavanomaista, tai jos se maksaisi kovinkin paljon, tai sen perille viemiseen sinä joutuisit palkkaamaan jonkun henkilön, että hän veisi sen sitten perille saakka. Niin käyttäisitkö kovinkin paljon aikaa, rahaa, vaivaa siihen, että luettelemalla luettelisit henkilökohtaisia terveisiä ihmisille? Tuo yksi seikka tuolla roomalaiskirjeen 16. luvussa, missä Paavali luettelee tervehdys sille ja tervehdys tälle, tervehdys tuolle ja, ja niin edespäin. Paavali ei ollut käynyt Rooman seurakunnassa, joten hän käytti aikaa paljon löytääkseen jonkun ikään kuin tarttuma pinnan johonkin tilanteeseen. Tarttumapinnan noiden ihmisten elämään. Tarttumapinnan noiden ihmisten arkeen. Ja sehän onnistuu. Monta kertaa on itsekin saanut kokea tämän ihan niidenkin taholta, jotka eivät välttämättä vielä usko Jeesukseen. Kun he kuulevat, että olen seurakunnan Työntekijä, niin hepä muistelee ihan vuosikymmentenkin taakse jopa, että kyllä minäkin olen joskus käynyt kirkossa, tai minä tunnen jonkun ystävän, joka uskoo Jeesuksen, tai, tai, tai minun sukulaiseni on joku, joka uskoo Jeesuksen. Tuolla tavalla tuo tuntematon henkilö minulle pyrkii ikään kuin luomaan sellaisen... Äh, Lämpimät välit jo minun kanssa siinä suhteessa, että, että ei ole ollenkaan tavatonta, että joku on uskossa. Ja samalla tavalla Paavali tuossa tuntemattomalle seurakunnalle, hän kirjoittaa kirjeen. Roomalaiskirjeen ensimmäisessä luvussa, jos sulla on raamattu, ota vaan. Se esille roomalaiskirje ensimmäisen luvun jakeessa 16. Paavali sanoo näin. Minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima pelastukseksi jokaiselle, joka uskoo, juutalaiselle ensin, sitten myös kreikkalaiselle. Paavali häpeä sitä evankeliumia. Ja meidän on tärkeää tietää tuota roomalaiskirjeen taustaa. Kuten sanoin, niin Paavali ei ollut käynyt tuossa seurakunnassa. Ja siksi hän käyttää paljon aikaa siihen, että hän ensinnäkin puhuu hyvin tuolla tavallaan noin niin kuin rauhalliseen tapaan. Niinhän se onkin. Viisasta on, jos et tunne henkilöitä. Se on monta kertaa on joutunut tilanteeseen, että luulet, että hei, tämmöisestä asiasta. Sanotaanko näin, että vaikka, vaikka tuota, muistan erään kerran, kun menin hyvän ystäväni luokse kahville ja... Olin juuri nähnyt tilanteen, missä äh, lento, ei korjaan, tota, tennisottelusta oli kamerat kuvanneet, juurit zoomanneet erään henkilön sieltä yleisöstä. Ja sitten sitä oli ilmeisesti sitä nauhaa vähän nopeutettu ja kaikkien muiden päät koko ajan kääntyivät, kun tennispallo lentää verkon yli toiselle puolelle. Heidän päät liikkuvat tuohon, mutta tuo mies parka oli nukahtanut kesken tuo ottelun. Ja se oli niin huvittava näky, kun kamerat zoomasi niin, että kaikki muut seuraavat tuota ottelua. Ja tuo mies parka voi sanoa, joutui sitten kansainvälisen televisioyhtiön sitten. Ja se oli semmoinen juttu. Minä ajattelin, että minäpä kerron sen jutun sitten ystäväni luona ja minä kerroin sen ja oikein sitten, että olipa niin hauska juttu, kunnes tuon perheen isä ei naurannut ollenkaan. Mä ajattelin, että mikä hän tässä nyt on tilanne. Hän sanoi, että kuulepa, tämänä ei naurata yhtään. Hänellä on vakavia uniongelmia. Tämä ei naurata yhtään. No siinä tilanteessa mä tietenkin sanon, että minä pyydän tätä anteeksi. Minä en tarkoittanut millään tavalla noin niin kuin pilkata mitään uniongelmaista. Ja se ehkä kolahti häntä vaan niin lähelle. Ja siksi meidän on oltava taitavia, kun me tuodaan evankeliumi ihmisille. Ja Paavali, vaikka hän sanoo tässä roomalaiskirjeen ensimmäisessä luvussa, jaksossa 16, minä en häpeä evankeliumia sillä se on Jumalan voima. Niin silloin, kun Paavali itse tuli uskoon, niin ihmiset eivät uskoneet, että Paavalin kääntymys oli aito. hän ei päässyt seurakuntaan noin niin kuin vaan ovesta kävelemään sisälle, vaan hän tarvitsi Barnapaan, joka tuli hänen vierelleen. Kyllä, Paavalin kääntymys on aito, oikea hänen voidaan luottaa. Roomalaiskirje, kolmas luku, siellä jakeet 9-12, osoittaa meille, että kukaan meistä ei yllä. Siihen standardiin Jumalan puhtauteen. Kukaan meistä ei ole niin hyvä, että me ikään kuin omien tekojemme kautta voisimme kelvata Jumalalle. Tuossa pätkässä, kun luemme, näemme, että kukaan ei kelpaa puhtaaksi Jumalalle. Vain ainoastaan Jeesuksen Kristuksen kautta. Uskosta Jeesukseen Kristukseen tuo vanhurskaan asema, Jumalalle kelpaava asema on mahdollista saavuttaa. Tai sanoisin, ei saavuttaa, vaan se on saatavissa. Se on tavoitettavissa. Se ei ole ikään kuin pyrittävissä. Se ei ole mikään sellainen asia, missä me ikään kuin kilvoittelemme vanhurskaan asemaan. Se on asema, joka meille uskon kautta annetaan. Luetaan roomalaiskirje 3 ja sitten 9-12. Miten siis on? Olemmeko me parempia? Emme suinkaan, Mehän olemme edellä osoittaneet, että kaikki niin hyvin kuin juutalaiset, niin hyvin juutalaiset kuin kreikkalaiset ovat synnin alla. Niin kuin kirjoitettu on, ei ole ketään vanhurskasta, ei ainoatakaan, ei ole ketään ymmärtäväistä, ei ketään, joka etsii Jumalaa. Kaikki ovat poikenneet pois, kaikki tyynni kelvottomiksi käyneet. Ei ole ketään, joka tekee sitä, mikä hyvä on. Ei yhden yhtäkään. Hetken päästä menemme tuohon roomalaiskirjeen seitsemänteen lukuun. Mutta haluan pikkusen tosiaan pohjustaa Tätä asiaa. Nimittäin Paavali oli mies, joka pystyi ikään kuin näissä hengellisissä asioissa, jos joku pystyi luottamaan itsensä, niin se oli Paavali. Mutta Paavali ei siltikään luottanut itsensä. Hänen voimansa ei ollut hänen koulutus, hänen viisaus, hänen puhetaito, hänen kokemus. Ei mitkään noista. Paavalihan oli saanut esimerkiksi roomalaisen tai roomalaisten kansalaisoikeuden. Mikään näistä ei Paavalia ikään kuin, äh, niin kuin nostanut yhtään paremmaksi kuin kukaan muukaan. Hän ymmärsi oman asemansa. Kun luemme raamattua läpi raamatu ymmärrämme, ongelma ei ole ihmisen ä, tila. Siis ihminen voi olla erittäin huonossa tilassa. Hän voi olla vaikka kuinka tuolla syntiä tekemässä. Se ei ole se ongelma Jumalalle, vaan ongelma on se tunnistaako ihminen oman tilansa. Ja ihminen, joka tekee paljon syntiä, joka tunnistaa oman tilansa ja kääntyy Jumalan puoleen, saa armon. Ongelma raamatussa oli sellaisissa ihmisissä, jotka eivät tunnista omaa sydämensä tilaa. He eivät huomaa, että Ikään kuin minussa olisi minkäännäköistä vikaa. Minä olen täydellinen, tulkaa kaikki samanlaisiksi kuin se täydellinen, ikään kuin hengellinen esimerkki on. Ja Jeesus varoittaa, hän nuhtelee, hän kertoo todella tarkat, todella äh, niin halkipoikkipinoon olevat sanat juuri näille henkilöille, jotka eivät ollenkaan tunnista oma sydämen tilansa. Eli se, jos koet, että olet arvoton, epäonnistunut, jos koet, että olet monien tilanteiden uuvuttama, niin se ei ole ongelma Jumalalle, vaan se, että käännytkö sinä Jumalan puoleen vai et. Tässä on kysymys, käännytkö sinä elävän Jumalan puoleen vai et. Ja Paavali ymmärsi, että hän ei voi luottaa omaan koulutukseen, kokemukseen, omaan historiaan, omaan erinomaisuuteen, omaan väittelytaitonsa. Esimerkiksi puheteknisesti nämä Paavalin äh, sanat, ne on todella taitavia. Tässä me näemme esimerkiksi roomalaiskirjeessä, mitä Paavali käyttää sellaista ikään kuin itsekseen puhelua. Itse asettaa kysymyksen ja siihen vastaa. Mutta ei mennä siihen Paavalin puetekniikkaan tai puettaitoon, vaan luetaan roomalaiskirjeestä edelleen kolmannesta luvusta, sieltä jakeesta 21. Roomalaiskirje 3, jae 21. Mutta nyt Jumalan vanhurskaus, josta laki ja profeetat todistavat, on ilmoitettu ilman lakia. Tämä Jumalan vanhurskaus tulee uskosta Jeesukseen, Kristukseen, kaikille, jotka uskovat. Ei tässä ole mitään erottelua. Sillä kaikki ovat tehneet syntiä ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Mutta saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Hänet Jumala on asettanut armoistuimeksi. Uskon kautta hänen vereensä osoittaakseen vanhurskautensa joka oli jumalallisessa kärsivällisyydessä, korjaan, koska oli jumalallisessa kärsivällisyydessä jättänyt rankaisematta ennen tehdyt synnit. Tämän Jumala teki osoittaakseen vanhurskautensa nykyajassa. Hän oli itse nykyajassa, hän on itse vanhuskas ja vanhurskauttaa sen, jolla on usko Jeesukseen. Missä siis on kerskaus? Se on suljettu pois. Minkä lain perusteella? Tekojenko lain? Ei, vaan uskonlain perusteella. Päädymme siis siihen, että ihminen vanhurskautetaan uskon kautta. Tämä on hieno pysäytystään. Päädymme siis siihen ihminen vanhurskautetaan uskon kautta. Uskon kautta ilman lain vaatimia tekoja. Vai onko Jumala vain juutalaisten Jumala, eikö pakanoidenkin? Eli Paavali tässä kysyy tämmöisiä kysymyksiä ja vastaa niihin. On pakanoidenkin, koska on vain yksi Jumala, joka vanhuskauttaa ympärileikatut uskosta ja ympärileikkaamattomat uskon kautta. Teemmekö siis lain mitättömäksi vetoamalla uskoon? Emme tietenkään, me vahvistamme lain. Eli Roomassa ongelmaksi muodostui se, että kun myöhemmin tuli vainoja, uskovia kohtaan, juutalaisia kohtaan, niin juutalaiset uskovat joutuivat poistumaan tuolta Roomasta. Ja alkoi tulla muita uskovia, pakanauskovia. Siis se ei tarkoita sitä ollenkaan, jos olet vasta tullut uskoon, että pakana uskova, kun puhutaan raamatusta, raamatussa pakana uskovasta, niin se ei tarkoita sitä, että uskoo tuommoisiin äh, maahisiin tai tämän tyyppisiin asioihin, luonnoilmiöihin, palvoo kuuta tai tähtiä, vaan kysymys on siitä, että pakana tarkoittaa ei-juutalaista. Hän on ei-juutalainen. Ja tämmöinen ei-juutalainen, kun tulee uskoon, ja niitä tuli uskoon useampia ja ne meni Roomaan. Ja koska siellä ei ollut niitä juutalaisia, jotka usko Jeesukseen, niin he ikään kuin oli tuossa seurakunnassa ja piti sitä seurakuntaa yllä. Ja sitten kun myöhemmin vainojen loputtua näitä roomalaisia alkoi tulemaan juutalaisi, siis juutalaisia Jot, jotka olivat uskossa, alkoi palata tuonne Roomaan takaisin, niin syntyi jännite uskovien kesken, huom uskovien kesken, ei, ei uskovien kesken, vaan uskovien kesken, nimittäin juutalaisten uskovien kesken ja näiden pakana uskovien kesken jännite. Ja tuohon jännitteeseen Paavali puuttuu. Nimittäin hän vastaa noihin kysymyksiin, ja kesä 29, vai onko Jumala vain juutalaisten Jumala? Eikö pakanoidenkin? On pakanoidenkin. Eli Pavli tuohon vastaa tuohon kysymykseen. Me voimme ymmärtää, kun me luemme raamatun tekstiä, niin ne on tarkoitettu, Ensisijaisesti nämä kohdat siinä merkityksessä, että meidän tulee ymmärtää, mikä oli tuo historiallinen tausta, tuo kulttuuritausta, tuo tilanne, johon Paavali puuttui. Aivan liian monta kertaa otetaan raamatusta irralleen joku lause. Sanotaan vaikka kaiken minä voin hänessä ja niin edespäin. Ja sitten julistetaan tuolla ikään kuin se kattaisi kaiken. Eikä ymmärretä, että tuossa tilanteessa ei puhuttu ikään kuin jokaisesta tilanteesta. Tuo konteksti, kaiken minä voin hänessä, joka minua vahvistaa, niin siinäkään kohdassa ei puhuttu mistään muusta kuin siitä, että olin minä taloudellisesti, rikas tai köyhä, niin köyhyydessäkin minä voin seurata Jeesusta. Minä kaiken voin hänessä, joka minua vahvistaa. Mutta ei mennä niihin raamatun kohtiin tällä kertaa, vaan pointtina oli se, että ole hyvin tarkka siinä asiassa, mistä raamattu puhuu. lain vaatimus oli raskaana Paavalin ikään kuin kirjoituksissa siinä mielessä, että laki ei ollut mikään kevyt asia. Nimittäin lain täyttämällä pystyit saavuttamaan sen Jumalalle kelpaavuuden. Mennään eteenpäin roomalaiskirjeen nyt siihen seitsemänteen lukuun. Romalaiskirje seitsemän. Mieti tuota taustaa, kun laitetaan, tai jos saadaan se tuonne näytölle tai, tai sitten tota, tuonne lähetykseen. Romalaiskirje seitsemän alusta. Vai ettekö tiedä, veljet, puhun lain tunteville? Että laki hallitsee ihmistä niin kauan kuin hän elää. Niinpä laki sitoo naimisissa olevan naisen hänen elossa olevaan miehensä. Jos mie, mutta jos mies kuolee, vaimo on vapaa laista, joka sitoi hänet miehen. Mielenkiintoinen. Paavali ottaa esimerkiksi lain, Siis sen lain voimakkuuden vaikutuksen ikään kuin se olisi avioliitto. Se on niin voimakas, niin se on voimassa niin pitkään kuin, kuin ihminen on naimisissa. Tässä sanotaan, että ja sitten jää kolme. Jos hän miehensä eläessä antautuu toiselle miehelle, häntä pidetään avion rikkojana. Mutta jos mies kuolee, vaimo on vapaa siitä laista, eikä ole avion rikkoja, jos hän menee toiselle miehelle. Eli näin voimakkailla sanoilla Paavali tuo lain Miten laki hallitsee ihmistä? Eli noin voimakkaalla tavalla. Ja meidänkin tulisi ymmärtää, että me emme voi lain kautta pelastua. Siksi me emme julista lakia. Laki vaatii, mutta me julistamme armoa joka on tullut Jeesuksen, Kristuksen kautta. Mutta nyt tämä kohta, missä sanotaan, että jos hänen miehensä kuolee, vaimo on vapaa siitä laista. Meidän tulisi kuolla Jeesuksen Kristuksen kanssa. Kasteessa meidät haudataan Jeesuksen Kristuksen kanssa. Kasteessa meidät myös nostetaan ylös Jeesuksen Kristuksen kanssa. Niin, että me tuossa uudessa elämässä vaeltaisimme Jeesuksen Kristuksen kanssa. Johanneksen kirjeissä. Ensimmäinen Johannes 1.6, ensimmäinen Johannes 1.7, toinen Johannes 1.6. Luen nuo kohdat Johanneksen kirjeiden alusta. Jos sanomme, että meillä on yhteys hänen kanssaan, mutta vaellamme pimeydessä, niin valhettelemme emmekä tee totuutta. Mutta jos me valkeudessa vaellamme niin kuin Hän on valkeudessa, niin meillä on yhteys keskenämme. Ja Jeesuksen Kristuksen, Hänen poikansa, veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Ja sitten toisen Johanneksen kirjeen ensimmäiseen lukuun ja sieltä jakeeseen kuusi. Eli toinen Johanneksen kirje ja sieltä ensimmäinen luku ja jäi kuusi. Ja tämä on se rakkaus, että me vaellamme hänen käskyjensä mukaan. Tämä on käsky, että teidän, niin kuin olette alusta asti kuulleet, tulee siinä vaeltaa. Yksi näkökulma lakiin, vanhan testamentin lakiin, olisi ikään kuin röntgenlaite. Kuvittele, että juokset asfaltilla on hieman pimeää, kaadut siinä kuoppaan ja loukkaat kätesi, kaadut kätesi päälle. Et tiedä, onko se murtunut vai ei. No mehän mennään sairaalaan, röntgenhoitaja laittaa meidät röntgenlaitteeseen, ja sieltä lääkäri katsoo kuvia ja toteaa, poikki on. Poikki on. Kuinka moni meistä sanoo seuraavana päivänä tuosta tilanteesta, haluan uudestaan mennä röntgenlaitteelle. Haluan uudestaan uudet röntgenkuvat. Niin jos oikein vaatisit, että ja maksaisit kaikki kulut, kuvitellaan tilanne, että pääsisitkin jostain syystä uudestaan tuohon röntgenlaitteeseen. Se kertoisi, poikki on. Jos kolmantena päivänä oikein vaatisit ja maksasit kaikki kulut ja jostain syystä pääsisit tuohon röntgenlaitteeseen, edelleenkin se olisi poikki. Lain tehtävä ei ole ikään kuin parantaa meitä vaan lain tehtävänä on osoittaa poikki on tarvitset Jeesusta tarvitset parantajaa ja lain voit ajatella ikään kuin oman sydämesi röntgenlaitteen oman sydämesi laitteena. Voit ajatella niin, että, että jos olisi joku viisas, joka tekisi laitteen, joka näkisi sydämesi ajatukset ja aikeet, joka näkisi oman sydämesi tilan, ja nyt en tarkoita tuota fyysistä tilaa, vaan hengellistä tilaa, näkisi kaiken sen syntisyyden, mikä sydämessä. Jos menisin siihen laitteeseen ja tulos olisi. Lääkäri katsoo papereita ja sanoo, että oi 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 oi, nyt on vakava tilanne. Jos keksisin tuossa tilanteessa hätävalheen, sanotaan, että ei nyt lääkärillä ole paperit, paperit väärin, ne ei ole minun paperit, ne on sekottunut. Ja lääkäri katsoo toisia, onko ne nämä, oi oi oi, tilanne on vielä pahempi. Sanoit, anteeksi, valehtelin, siis on oli ne, ne ensimmäiset sittenkin, en vaan uskonut, että se oli noin paha tilanne. Jäi, jäit jo kiinni valheesta tuossa tilanteessa. Yritän tällä kuvata sitä, että miten sydän paranee. Miten synnit saa anteeksi? Miten ihminen vapautuu elämään tuossa uudessa elämässä? Ei ainakaan niin, että hän menee tuon röntgenlaitteeseen, sydämen röntgenlaitteeseen ja päivä toisensa jälkeen toteaa, en pysty, en kykene. Huono raportti taas. Taas lääkäri sanoo. Ai, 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 ai. ai, ai. Onko tullut noin niin kuin hengellisesti syötyä terveellisesti? No, olen minä yrittänyt. Ja vaikka kuinka ajattelisin, että nyt minulla on kuukauden päähän sovittuna aika, että taas jälleen kerran minun sydämeni läpi valaistaan. Minä koitan sen päivän, herään, luen raamattua, rukoilen tunnin, sitten menen auttamaan mummoja, sitten menen auttamaan pappoja, sitten menen siivoamaan kaverini kämpän, sitten menen katsomaan köyhiä, annan kaikki rahani pois ja sitten, jes! menen tuohon röntgenlaitteeseen. Ja jälleen kerran lääkäri sanoo, ai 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 ai. Mikä minut vapahtaa tästä? Tästä on kysymys roomalaiskirjeen seitsemännessä luvussa. Tästä on kysymys. Tämä jännitteen kanssa, Paavali, kun menee, että en kykene vaikka haluaisinkin. En pysty parantumaan tuon röntgenlaitteen kautta. Ei pysty. En pysty luottamaan omaan viisauteen, hyvyyteeni. Ja sen, kun Paavali jatkaa, samoin tekin veljeni samoin tekin veljeni olette laille kuolleita kristuksen ruumiin kautta kuuluaksenne toiselle ai että miettikääpä samoin mekin olemme laille kuolleita Kristuksen ruumiin kautta kuuluaksemme toiselle hänelle, joka on herätetty kuolleista, että me kantaisimme hedelmää Jumalalle. Eli ei niin, että minä yritän joka päivä ikään kuin paremman version itsestäni. Yritän tsempata, että yritän nyt Jarno edes jotakin hyvää tänään tehdä. Yritä olla Kivaa. Yritä olla miellyttävä. Yritä olla uskovaisten esikuva. Yritä auttaa ihmisiä, jotta Jumala voisi minut hyväksyä. Ei. Lain vaatimus painaa meidän niskassamme, mutta vain Jeesus Kristus on hän, joka meidät vapauttaa. Ai että. ja viis, Kun me olimme lihan vallassa, jäsenissämme vaikuttivat lain herättämät synninhimot niin, että me kannoimme hedelmää kuolemalle. Mutta nyt olemme päässeet irti laista ja kuolleet sille, mikä piti meitä vallassaan. Niin, että palvelemme Jumalaa hengen uudessa tilassa, emmekä kirjaimen vanhassa. Kuvittele hetki, että tuo röntgenlaite ei olisi pelkästään laite, vaan olisi ystävä piirissäsi joku ihminen, joka näkisi sydämeesi. Ennen pitkää meitä alkaisi ärsyttämään tuo ihminen. Nimittäin aina kun minä yritän parhaani, niin se sanoo, että kyllä mä näen sun sydämme. Kyllä mä näen sun sydämme. Siksi ihmiset helposti ajattelee, että laki on surkea, huono, ikään kuin huono ystävä, ikään kuin pahan ilman lintu. Just silloin, kun sä hetken kuvittelit, että tämä elämä on sinun hallussa ja kaikki menee hyvin, ei ole ongelmia, niin tulee tuo pahan, lin, pahan ilman lintu tuo ystäväsi ja kertoo, sydämesi tila on huono. Sydämesi, hengellinen tila on huono. Tarvitset vapahtaja. Esimerkiksi laki, sitä puhutaan jakeessa. No otan tuosta yhdeksännestä jakeesta. Eli Roomalaiskirja 7 ja 9. Minä elin ennen ilman lakia, mutta kun lain käsky tuli, synti virkosi eloon. Synti virkosi eloon. Ja minä kuolin. Niin kävi ilmi, että se, että käsky, joka oli tarkoitettu minulle elämäksi, olikin kuolemaksi. Kun synti sai lain käskystä aiheen, se käskyn avulla petti ja tappoi minut. Mutta silti Paavali ei sano, että hylätään koko systeemi. Että laki oli huono, epäonnistunut, Jumala teki virheen, mitä tässä nyt tapahtuu? Ei. Vaan tässä sanotaan jakeessa 12 laki on kuitenkin pyhä ja lain käsky pyhä, vanhuskas ja hyvä. Mitä ihmettä? Kysymys on siitä, että me emme ole niitä, jotka täyttää sen lain, vaan Jeesus Kristus täytti tuon lain. Nyt me emme pyydä, että Jumala laske standardeasi, laske vaatimustasi, vaan me rukoilemme, älä anna meille meidän tekojemme mukaan. Anna meille armosi mukaan. Herra, älä maksa minulle sen sydämen röntgenlaitteen tuloksen mukaan. Älä maksa niin, vaan maksa, Herra, armosi mukaan. Ja sitten jakessa 13. Onko siis hyvä tullut minulle kuolemaksi? Ei tietenkään. Tämä on taas ihana Paavali, että onko nyt Ollaanko mentynyt nyt umpikuja? Ei tietenkään. Onko hyvä tullut minulle kuolemaksi? Ei tietenkään. Mutta että synti paljastuisi synniksi, se on hyvän kautta tuottanut minulle kuoleman. Näin synti tuli lain käskyn kautta yleen määrin synnilliseksi. Eli ikään kuin silloin kun sä kasvat uskossa, kasvat Jumalan tuntemisessa, se on ikään kuin, tämä nyt ehkä pikkusen ontuva vertaus, mutta se on ikään kuin, sä menisit aina kerran kuukaudessa tuon lääkärin luoksi, joka katsoo sen sydämen röntgenlaitteella, sen sydämen hengellisen tilan. Ja sitten se kertoo niitä latinankielisiä selostuksia. Jolloin alussa, ensimmäisenä kuukausina, sulla meni ohi ihan täysin, mikä se olikaan. Ja ajattelit vaan, että kun lääkäri sanoi, että tilanne on vakava, niin siitä päättelit, että tilanne on vakava. Mutta kun alat ymmärtämään Jumalan elämää, elät uskossa, kasvat uskossa, vahvistut, niin alat tajuamaan, että nyt minä ymmärrän ne, ne ikään kuin ne latinankieliset sanat, on tukosta ja on, on virtaus on poissa ja kaikki on pielessä. Aat ymmärtämään, että tässä on todella vakava tilanne kysymyksessä. Aat ymmärtää, että nyt todellakin, todellakin yhä enemmän tarvitsen vapahtajaa. Me tiedämme, että laki on hengellinen, mutta minä olen lihallinen myyty synnin alaiseksi. Minä en tunne omakseni sitä, mitä teen. Minä en toteuta sitä, mitä tahdon, vaan mitä vihaan, sitä minä teen. Mutta jos teen sitä, mitä en tahdon, minä myönnän, että laki on hyvä. Sitten mennään jakeeseen 21. Huomaan siis itsessäni minä, joka tahdon hyvää, tehdä hyvää sen lain, että paha pysyy minussa kiinni. Eli vaikka kuinka rimpuilisin, rämpyilisin pois, paha pysyy minussa kiinni. Sisällisen ihmiseni puolesta hyväksyn iloiten Jumalan lain ja 22. Mutta jäsenissäni näen toisen lain. Se sotii mieleni lakia vastaan ja pitää minut vangittuna, vangittuna synnin lakiin, joka on jäsenissäni. Ja sitten tämä oikein huipentuu siihen parahdukseen. Minä Kurja ihminen. Nyt me puhutaan Paavalista, joka on perustanut seurakuntia, joka opettaa syntynyttä alkuseurakuntaa, niin hän taistelee tuon lain vaatimuksen ja armon vapautuksen kanssa. Parahtaa minä kurja, ihminen, kuka vapauttaa minut tästä kuoleman ruumiista? Ja 25. Siksi kannattaa lukea raamattua säännöllisesti. Tässä tulee vapautus. Kiitos Jumalalle Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta. Pam. Siinä on. Kiitos Jumalalle Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta. Niin minä siis tällaisena palvelen mielelläni Jumalan lakia, mutta lihalla synnin lakia. Ainoa, joka voi vapauttaa minut tuosta loputtomasta suosta tuosta loputtomasta kierteestä. Ikään kuin yrityksistä yrityksen jälkeen olla jotain on Jeesus Kristus. Että me uudessa elämässä vaeltaisimme. Tähän loppui tämä opetuksen osuus ja sanomme nettikatsojille. Siunattua iltaa, siunattua loppuviikkoa ja jatkamme sitten rukousta yhdessä paikalla olevien kanssa. Tosiaan niin tätä osuutta ei sitten tuonne internettiin enää lähetetä, vaan, vaan saamme sitten paikallisesti rukoilla täällä näiden rukouspyyntöjen.